Tervetuloa uuden videon pariin ja tervetuloa uuteen vuoteen. Tuossa tuli yksi lyhyt video tuosta silien ja paprikoiden istuttamisesta, mutta tämä on nyt vuoden ensimmäinen vähän pidempi video. Olen täällä nyt meidän lähimetsässä. Mukavasti on tullut lunta ja tänään on 8 astetta pakkasta, niin täällä on ihan mukava kuljeskella. No niin, ei muuta kuin lähdetään eteenpäin katselemaan, mitä täältä löytyy. Joku eläin täällä ainakin on mennyt. Ajattelin vähän puhua tämän vuoden suunnitelmista kanavan suhteen. Eli tarkoitus olisi jatkaa samaa rataa, käydä kiertelemässä näitä lähialueen luontokohteita ja mikäli jotain tapahtumia pystytään järjestämään, niin niihin kanssa lähteä mukaan. Ja tuossa netistä pongasin yhden harrastuksen, mitä olisi hauska kokeilla. Tarvitsisi vaan kaverin kanssa saada aikataulut sopimaan. Niin päästäis testaamaan, mutta heti kun tää onnistuu, niin siitä tulee video ja silloin sitten enemmän siitä. Mitä tuohon kasvipuolelle tulee, niin tosiaankin siellä on nyt silit itämässä ja otellaan niitä. Ja sillä alueella nyt ei varmaan tässä vähän aikaa vielä tapahtunut mitään, mutta sitten tuossa kesällä, niin se nyt on vähän auki välillä, minkälaista viime vuonnahan mulla oli. No, tosiaan kerran kuussa tein semmoisen koosteen, mutta täytyy nyt keksiä vähän jotain muuta tälle vuodelle. Ja pihan suhteenkin on suunnitelmia lisää, että saa nähdä mitä tulevaisuus tuo. Tai lähinnä nyt ensi kesä. Mennään nyt sillä ensin. Mut joo, tässä nyt lyhykäisesti. Jatketaan tossa nyt vielä vähän matkaa eteenpäin. Ei voi muuta sanoa kuin, että kyllähän tämä talvinen luonto on hienon näköistä. No niin, tää lyhyt hetki tänne talvisen metsään alkaa ole ohitte. Hienot oli maisemat ja toivottavasti nyt tuli jotain selvyyttä mun tämän vuoden suunnitelmista kanavan suhteen. Mä lähden tästä kävelee kotiin päin. Kiitos kun katsoit videoa ja palataan seuraavalla videolla. Niin ja oikein hyvää alkanutta vuotta kaikille.